vuosi lähenee loppuaan. Nyt on sopiva hetki vetää yhteen tätä kautta. Mulla on urheilujohtaja Miika Takkula tässä mun seurana. Vähän taustoja. Miika, sä oot ollut jo 14 vuotta tässä seurassa liigajoukkueen urheilujohtajana nyt viime vuonna ja tänä vuonna. Kerro vähän omasta roolistasi. Miten sä näet tämän, nämä 2 vuotta? No, 14 vuotta tosiaan tullut oltua ja kyllä silleen 2 viime vuotta on ollut hyvin hektisiä, kiireisiä, aivan uudenlaiset haasteet. Kuitenkin liigajoukkuekontekstissa toimiminen on hyvin erilaista kuin tuolla akatemiamaailmassa. Ja totta kai 2 hienoa vuotta takana, 2 mestaruutta ja kapia, lohkovaide ja sitä kautta niin kuin on ehtinyt nähdä tässä oikeastaan 2,5 vuoden aikana ne hyvät hetket ja sitten ne haastavat hetket. Mun silloin 2019, kun hyppäsin kesällä tähän mukaan, niin silloin oli vähän eri tunnelmat kuin nyt. Menestystä on tullut. Oletko tykännyt sun roolista urheilujohtajana? Totta kai. Tämä on haastava rooli, tämä on tosa rooli, tämä on hieno mahdollisuus. Ja aina kun voi kehittää organisaatiota, auttaa pelaajia, valmentajia eteenpäin, niin totta kai se on tosi hieno asia. Mennään tuohon joukkueen rakentamiseen. Miten sä vertailet viime vuoden 2020 joukkuetta tähän 2021 joukkueeseen? No tietenkin 2019 vuoden jälkeen niin oli silleen iso muutos, kun lähdettiin rakentamaan 2020 joukkuetta. Ja sen takia on ihan hyvä, että tavallaan ottaa myös sitä perspektiiviä, koska kyllähän joukkuetta rakennetaan yli vuosien. Eli sillä tavalla, että kun 2020 joukkuetta rakennettiin, niin panostettiin sopimusrakenteisiin niin, että jatkuvuutta olisi myös mahdollisimman paljon tähän kauteen. Ja pystyttäisiin maksimoimaan se osaaminen ja se laatu, mitä meillä on. Spesifisti tämä kausi. Minkä takia meillä meni niin hyvin tänä vuonna? Totta kai laadukkaat pelaajat, osaava valmennus on tietenkin kaiken takana ja se mieletön työmäärä, mitä joukko on tehnyt. Että se jää monelta talon ulkopuolelta huomaamatta, että missä määrin nuo pelaajat tuossa päivittäin tekee hommia ja kuinka tavallaan detaljitasolla siellä toimitaan ja haastetaan toisiaan ja pusketaan toisia eteenpäin. Että se on totta kai se kaiken A ja O. Ja niin kuin aiemmin sanoin, niin tietenkin se, että meillä oli hyvä jatkuvuus edellisestä vuodesta ja sitten pystyttiin kuitenkin vahvistamaan niitä osa-alueita, mitä tarvii tähän kauteen, tuomaan vähän lisää juoksuvoimaa, dynamisuutta, mikä sitten tietenkin auttoi noissa europeleissä meitä, etenkin siinä vaiheessa, kun pelattiin tuosta lohkovaiheen paikasta. Mitä onnistumisia sä haluaisit nostaa erityisesti tältä kaudelta esiin? Tietysti tuossa on tullut jo noin menestymiseen liittyvät asiat. Oikeastaan se, että meidän nuoret pelaajat pelasivat tällä kaudella paljon enemmän, eli akatemiakasvatit. Ja se on niin kuin strateginen tavoite ja sitä kautta myös tosi tärkeä asia. Olisi jo ottanut, siitä olisi myös enemmän, niin kuin, siitä olisi enemmän huomioitu ja pidetty niin kuin isommassakin yhteisössä tärkeänä, koska kyllähän me ollaan pelaajakehityssarja ja se, että meidän nuoret pelaajat pääsee isoon rooliin Veikkausliigassa, Suomen mestaruuden voittavassa joukkueessa, niin se on niin kuin todella iso asia. Et oli hieno nähdä kyllä Kasper Terho, Matti Peltola, Santeri Väänänen kyllä tuo kentällä. Sitten oikeastaan toisena asiana näistä onnistumisista, niin musta on iso asia kertoo siitä, että seura on elänyt vastuullisesti ja Riihilahden johdolla tehty pitkään hyvää työtä, että vaikean koronavuoden jälkeen meillä oli tällaiset resurssit lähteä rakentamaan tätä kautta ja nyt tehdään tästä kaudessa. Sen lisäksi, että voitettiin mestaruus ja mennään niin kuin mentiin lohkovaiheeseen, niin tehdään myös taloudellisesti hyvä tulos ja se on totta kai tässä markkinassa tosi tärkeä asia. Meidän pitää edelleenkin kuitenkin se kilpailuetu seurana, niin kyllä säilyttää ja pitää ja kasvattaa sitä entisestä. Kyllä. Niin mitä parannettavaa jäi kaudesta? Yksi asia tietenkin, missä mun mielestä meidän kaikkien pitää parantaa, on se, että nähtäisiin enemmän tässä kuitenkin niitä niin kuin mahdollisuuksia ja positiivisia asioita. Että jos miettii tätäkin kautta ja sitä, mitä niin kuin pelaajat, kuinka paljon pelaajat ja valmennus teki tuolla töitä ja minkälaisia tuloksia he saavutti, niin se ei ole koskaan helppoa, vaikka on tällaiset resurssit. Niin se, että kyllä meidän pitäisi niin kuin pystyä näkemään se, että se on kovan työn takana. Säkin tiedät vanhana pelaajana, että se ei tule itsestään, vaan se vaatii tosi paljon onnistumisia monella eri sektorilla, että pystyy sitä pyttyä nostamaan. Ja puhumattakaan, että mennään sitten niin kuin lohkovaiheeseen. Sä oot nyt tuonut pelaajien ja valmennuksen onnistumisia tässä esiin, niin missä sä itse onnistuit tänä vuonna? Kyllä se paras onnistuminen on ollut siinä, että toiminut
loogisesti sen meidän strategian, strategisten valintojen ja sitten niiden tavoitteiden pohjalta. Et sen on tässä nyt oppinut 14 vuoden aikana tässä seurassa, että parasta tulee, kun ei poukkoile, vaan menee puhtaasti niiden valintojen pohjalta, uskoo niihin. Ja sitten totta kai on vähän välianalyysiä ja kausianalyysin paikka, mutta se, että toimii sen strategian pohjalta, on sille uskollinen, niin siinä mä näen, että tälläkin kaudella, vaikka on ollut tilanteita, että okei, lähtääkö tonne vai tonne, niin on pidättäydytty siinä. Ja mun mielestä seura ylipäätänsäkin on onnistunut tässä hyvin. Usko prosessiin, niinkö? Kyllä. Joo. Hieno. Hei, jos me mietitään tulevaa kautta, me ollaan tää klubipäädys, missä kannattajat istuu. Kaikki haluaa sitä samaa mannaa, mitä tänä vuonna mestaruus, Eurooppa. Miten me taataan, että myös ensi vuonna se tapahtuu? Meillä on hyvä tilanne ensi kauden suhteen. Et sille, jos ajattelee, noin 80-90% joukkoja on rakennettu jo. Et taas ollaan hyvin etupainotteisesti oltu liikkeellä. Mutta totta kai ensi kautta ajatellen niin on tosi tärkeää, että meillä on kuitenkin tuossa niin noin 3-4 pelaajaa, jota me vielä aidotaan tässä niin ensi kaudelle sainata. Niin että miten me niissä onnistutaan, millaisia profiileja me onnistutaan tänne löytää, niin sehän määrittelee sitten sen meidän lopullisen niin kuin iskukyvyn. Mutta tosi hyvältä näyttää ja siinä mielessä itsekin jo seuraavaa kautta odottelee, vaikka just edellinen vasta päättyi, niin voisi mun puolesta jo alkaa seuraava. Joo, sama täällä. Kiitos paljon, Miika. Jännittää tuleva kausi. Ei kai tässä muuta voi sitten enää tässä vaiheessa, kun toivottaa hyvät joulut ja uuden vuodet ja odotellaan sitä tammikuuta sitten. Kiitoksia. Kiitos. Hyvät joulut.